Tervehdys. Nimeni on Jukka Kauppinen ja olen yksi Generaattorit-kirjan 3 kirjoittajasta. Generaattorit on käytännön käsikirja generaattoria käyttävälle ja huoltavalle henkilöstölle. Kirjassa selvitetään generaattorin rakenne yksityiskohtaisesti. Generaattorin kytkentä sähköverkkoon kerrotaan askel askeleelta. Mahdolliset vikaantumiskohdat ja eri suojaukset käydään läpi perusteellisesti. Käytön aikaiset mittaukset ja kunnonvalvontaan liittyvä analysointi selvitetään tarkasti. Generaattorin huolto esitetään työvaihe työvaiheelta. Kirjan kuvat, kaaviot ja taulukot selkeyttävät asioita lukijoille. Sähköverkon vaatimukset voimalaitoksille ja niiden generaattoreille on kerrottu sähköjärjestelmätekniikan näkökulmasta. Laskuesimerkit ovat alan opiskelijoille suunniteltuja. Kirjan sisällysluettelo on tarkka ja yksityiskohtainen, mikä helpottaa tarvittavan tiedon hankkimista. Lopuksi haluan kiittää niitä kymmeniä asiantuntijoita, joilta saimme alan uusimman tiedon. Heidät on mainittu kirjan johdannossa. Hyödyllisiä lukuhetkiä toivottaen, Jukka Kauppinen.